the center of our love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. At the center I Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly into our meditation. Today we are meditating attracting money for the hierarchical purposes. Tervetuloa ja sydämellisesti tähän tämän iltaiseen mietiskelyyn. Mietiskelemme jälleen kerran kutsuaksemme varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We started last week to read from the section where DK is talking about the money situation in the world from the externalization of the hierarchy, and this is now coming from the page 626. Aloitimme viime viikolla erästä osasta hierarkian ilmaantuminen sivulta, taikka jatkamme nyt sivulta 626 englanninkielinen versio. So he is talking about here all kinds of problems which are related to the money and also the greed which is in humanity and also our weaknesses which are related to money, that it's like we are looking that the money is the solution for everything. Hän kertoo tässä osiossa, kuinka ihmiskunnalla on kaikenlaisia ongelmia liittyen rahaan ja kuinka meidän halumme ja jonkunlainen kiinnittyminen rahaan on, ja sitten myöskin se, että me ajattelemme, että raha on ratkaisu kaikkeen. So now we will read further. Very interesting section, by the way. Erittäin mielenkiintoinen. And that was that last week we were thinking about our national attitude towards money. So keep in your mind when you hear what he is saying, that reflect that upon your own country. Kun luemme tätä, niin mietiskelkäämme, millä lailla tämä liittyy meidän
koko maahamme. Ajattelemme nyt tätä raha-asiaa koko kansakunnan perspektiivistä. Excuse me. The time has now come when money must be revalued and its usefulness challenged into new directions. Nyt on tullut aika, jolloin raha on uudelleen arvioitava ja sen hyödyllisyys kanavoitava uusiin suuntiin. The voice of the people must prevail, but it must be a people educated in the true values, in the significances of the right culture, and in the need for right human relations. Ihmisten äänen täytyy tulla esiin, mutta sen täytyy olla sellaisten ihmisten, jotka ovat koulutetut todellisiin arvoihin, oikean kulttuurin merkityksen ja oikeiden suhteiden tarpeellisuuteen. It is therefore essentially a question of right education and correct training in world citizenship, a thing that has not yet been undertaken. Sen vuoksi on kysymys pohjimmiltaan oikeanlaisesta koulutuksesta ja oikeasta harjaantumisesta maailman kansalaisuuteen, asiasta, jota ei ole vielä tehty. Well, nowadays we are traveling a lot and very much the young people are aware because of the internet and very living connection between the global connection. So we are certainly in one part of humanity having this new way of thinking, global way of thinking, but that must cover every single nation. Tietysti meidän jokaisessa tai nykypäivänä nuorten keskuudessa, kun olemme yhteydessä internetin välityksellä ja koko maailma on globaalisesti yhtä, mutta ja osa ihmiskuntaa todellakin on globaalia ihmisiä, mutta meidän tulisi saada se läpi koko kaikkien ihmiskuntaryhmien. Who can give this training? Kuka voi antaa tällaisen koulutuksen? And then we have the triangle. You remember that how DK was talking that there is a triangle which is formed by three countries, and on their hands lies the whole destiny of the humanity. Really very important thing us to remember and studying these countries. Muistan, että DK on sanonut, että 3 maan välillä on lepää ihmiskunnan koko kohtalo, ja sen tähden meidän tulee seurata näiden 3 maan toimia, mitä he ikinä tekevät. So, who can give this training? Kuka voi antaa sellaisen koulutuksen? Russia would gladly train the world in the ideals of communism and would gather all the money in the world into the coffers of the proletariat, eventually producing the greatest capitalistic system the world has ever seen. Venäjä kouluttaisi mielellään maailman kommunistisiin ihanteisiin ja kokoaisi kaiken rahan maailmassa proletariaatin kassaan, lopulta luoden suurimman kapitalistisen systeemin, jota maailma on koskaan nähnyt. Well, the system is and has been changed a little bit in Russia from this when this has been written. Tietysti Venäjällä on tapahtunut muutoksia siitä, kun tämä kirja on kirjoitettu. Great Britain would gladly train the world in the British concepts of justice and fair play and world trade, and would do it more cleverly than any other nation because of vast experience. Iso-Britannia kouluttaisi mielellään maailman brittiläiseen konseptiin oikeudesta ja reilusta pelistä ja maailman kaupasta ja tekisi sen viisammin kuin mikään muu kansakunta johtuen laajasta kokemuksesta. Well, now we see that in Britain too have been rising the attitude which is guarding its own nation only. Tietysti nyt Britanniassa on kasvanut ajatus, joka vain kohdistuu oman kansakunnan suojelemiseen. United States would also gladly undertake to force the American brand of democracy upon the world, using her
vast capital and resources in so doing. Yhdysvallat ottaisi myös mielellään pakottaakseen amerikkalaisen demokratian muotoon maailmalla käyttäen valtavaa pääomaansa ja resurssejaan niin tehdessään. Well, we know at the moment there is created the world against the United President and his government because of these threats and the world trade taxes which are laid upon the other countries, and so the world balance has been challenged, and so the other countries like China is also doing its own conclusions as in Europe. So this is the great thing at the moment going on. Ja tietysti Yhdysvaltojen uhkailu muuta maailmaa kohtaa sen nykyisen presidentin ja hallituksen taholta, ja Kiina on reagoinut samoin kuin Euroopassa reagoidaan näihin uhkauksiin ja myöskin jo muuttuneeseen tilanteeseen. And gathering into her banks the financial, so now we talk about United States, and gathering into her banks the financial results of her widespread financial dealings, preserving them safely by the threat of the atomic bomb and the shaking of the mailed first over the rest of the world. Ja kooten pankkeihinsa taloudelliset tulokset laajalle levinneistä taloudellisista liiketoimistaan tallentaen ne turvallisesti atomipommin uhalle ja panssaroitua nyrkkiä heiluttamalla. France will keep Europe in a state of unrest as she seeks to regain her lost prestige and garner all she can from the victory of the other allied nations. Ranska pitää Euroopan levottomuuden tilassa yrittäessään saada takaisin kadotetun arvovaltansa keräten kaiken, minkä voi muiden yhdistyneiden liittoutumien voitosta. Well, this is a little bit different nowadays. Tämä on tietysti vähän toista tänä päivänä. Thus, my brother, the story goes, each nation fighting for itself and rating each others in terms of resources and finances. Näin veljeni tarina kulkee, jokainen kansa taistellen itselleen ja verottaen muita, mitä tulee resursseihin ja talouteen. In the meantime, humanity starves, remains uneducated, is brought up on false values and the wrong use of money. Sillä välin ihmiskunta nääntyy nälkään, jää koulutuksetta, kasvatetaan vääriin arvoihin ja väärän rahan käyttöön. This has to be our target nowadays. Ja tämä tulee olla meidän kohde tänä päivänä. So again, let us read what he said. In the meantime, humanity starves, remains uneducated, is brought up on false values and the wrong use of money. Ja uudelleen vielä. Sillä välin ihmiskunta nääntyy nälkään, jää koulutuksetta, kasvatetaan väärin arvoihin ja väärään rahan käyttöön. Until these things are being righted, the return of the Christ is not possible. Ennen kuin nämä asiat ovat korjattu, Kristuksen jälleen tuleminen ei ole mahdollista. In the face of this disturbing financial situation, what is the answer to the problem? Tämän sekaisen olevan rahallisen tilanteen vallitessa, mikä on vastaus ongelmaan? There are men and women to be found in every land, every government, every church and religion, and every educational foundation who have the answer. On miehiä ja naisia jokaisessa maassa, joka hallituksessa, jokaisessa kirkossa ja uskonnossa ja jokaisessa koulutuksellisessa laitoksessa, joilla on vastaus. What hope is there for them and for the work with which they have been entrusted? Mitä toivoa on heille ja työllä, joka heille on uskottu? How can the people of the world, the men of goodwill and of spiritual vision help? Kuinka maailman ihmiset, hyvän tahdon ja henkisen vision ihmiset voivat auttaa?
Is there anything they can do to change the thinking of the world in regard to money, and to deflect it into channels where it will be rightly used? Onko mitään, mitä he voivat tehdä muuttaakseen maailman ajatustapaa koskien rahaa ja ohjata sen kanaville, jotka tulevat käyttämään sen oikein? The answer lies within these people themselves. Vastaus lepää näiden ihmisten käsissä itsessään. So, these are the thoughts by Master DK. Nämä ovat Mestari DK:n ajatuksia. So now we will all start the meditation and start to work, keeping in mind what we have read, and also we will now look the perspective from our country as a whole. Ja nyt katsomme tätä asiaa meidän oman maamme näkökulmasta kokonaisuudessaan. So we start with the occult law. To those who give shall be given, so that they can give again. Aloitamme okkultisella lailla. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan, jotta he voivat jälleen antaa. The principle of the universe. Tämä on universumin prinsiippi. The energy flows. Ja energia virtaa. We will now concentrate upon our own country. Nyt katsomme omaa maatamme. Think about the government of your country. Ajattele oman maasi hallitusta. Which are the main ideas, the program of your country, how the money is looked. Katso omaa maatamme ja mitenkä rahaa katsotaan. Does it demand people to work and to contribute to its country? Ohjelmoidaanko niin, että ihmiset laitetaan työhön ja sillä lailla osallistumaan maan rakentamiseen? So we will question if money is one of the most important things needed today for spiritual work. What is the factor which is at present time deflecting it away from the work of the hierarchy in one's own country? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, mikä on se tekijä, joka kääntää sen pois hierarkian työstä maassamme? What is the personal attitude towards money in one's country? Mikä on maan henkilökohtainen persoonallinen asenne rahaan meidän maassamme? Are the laws established the way that it is balancing the incomes? Onko lait asetettu niin, että se tasapainottaa tuloja?
Does your country support huge riches? Tukeeko meidän maamme suuria rikkauksia? Well, now you can question from yourself. Nyt voit kysyä itseltäsi. Do I regard money as a great and possible spiritual asset? Or do I think it as a material asset? Pidänkö itse rahaa suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Vai ajattelenko siitä materiaalisena voimavarana? We can continue. What is my personal responsibility in regard to money, which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Or do we have any personal responsibility? Vai onko meillä mitään henkilökohtaista vastuuta? Is money ours? Onko raha meidän? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö rahaa kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? Is my country as a country discipled country? Because we can think about nations that they are also having their own evolutionary stages. Does my country look money the way that it is helping with the money? Mitenkä meidän maamme, onko meidän maamme oppilasmaa? Käsitteleekö meidän maa rahaa, kuten oppilasmaan tulee käsitellä? Do we help the world? Does our country help the world? Auttaako meidän maamme maailmaa? Which is the key thing when we think about the flow of energy. Now in the meditation we normally contemplate about the Hydra head, money Hydra head, but now we skip it. Mutta nyt hyppäämme tässä mietiskelyssä sen kohdan yli, jossa me keskittäydymme hydran rahapäähän. Now we ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Nyt pohdiskelemme ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. We visualize the money in the world today. Visualisoimme rahan maailmassa tänä päivänä. Try to sense this and recognize the quality of the money, the energy of the money
in the world. Pyri tunnistamaan rahan laatu maailmassa. We see it as concretized energy. Me näemme sen konkreettisena energiana and present largely used for purely material purposes in every country and for the satisfaction where the individual is concerned or purely personal desires. Ja nykyisin käytettynä enimmäkseen pelkästään materiaalisiin tarkoituksiin. Jokaisessa maassa ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. After this meditation you could check in your own country how much the money is put into education. Voisit tarkistaa tämän mietiskelyn jälkeen, kuinka paljon rahaa käytetään omassa maassamme opetukseen, and how much it is used for alcohol, drugs, kuinka paljon sitä käytetään alkoholiin tai huumeisiin, or guns tai aseisiin. Check that. What is the situation in your own country? Tarkista, mikä on oman maasi tilanne. But now we visualize the money as a great stream of flowing golden substance streaming out from the sun, passing out of the control of the forces of materialism into the control of the forces of light. Visualisoi nyt raha suurena soljuvana kultaisen aineen virtana virraten auringosta, siirtyen pois materialismin voimien kontrollista valon voimien hallintaan. And recognize the quality. What is the quality of that money? Ja huomioi se laatu, mikä on rahan, joka tällä lailla virtaa. Minkälainen laatu sillä on? And now let us say together with focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Ja nyt lausukaamme seuraava rukous keskittäytyen mentaalisesti ja hartaasti toivoen, että se täyttää henkiset tarpeet. O Thou, in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman raha henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. And visualize what we just said and asked. Visualisoi tuo, minkä juuri pyysimme.
We now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance and group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan or the groups. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now we say aloud with conviction and emphasis. Ja nyt tämän jälkeen sanomme vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. Remembering at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Samalla muistaen, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. We now ask money for something, you can feel it by yourself. Nyt kutsumme rahaa ja voit täyttää tuon kohteen, mihinkä kutsut. I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now we have come to the moment when we offer in our imagination the money that we have been saving from the last week to Christ. Ja nyt olemme tulleet kohtaan, jolloin annamme Kristukselle edelliseltä viikolta säästämämme lahjoituksen. Visualize that we have gathered at the feet of the avatar of love. Näe, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Prepare to give him what you have saved from the last week. Valmistaudu nyt antamaan hänelle, mitä olet säästänyt edelliseltä viikolta. Let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya,
Ole läsnä meissä. And in your living imagination, offer now for him the money you have saved. Lahjoita nyt elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa. Then we have come to the point when we are now carefully considering our own responsibility to the plan. Nyt olemme tulleet kohtaan, jossa huolellisesti pohdiskelemme omaa vastuutamme suunnitelmasta. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele nyt joka viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And we contemplate about 2 minutes. Nyt mietiskelemme noin 2 minuutin ajan. And also now have a imagination game or test about how you would be sitting in your own government. You would be the representative of the hierarchy,
And bring forth now into your own government the higher vision of the money, how it is in hierarchy. Näe nyt itsesi. Tee tällainen pieni testi. Ikään kuin istuisit hallituksessamme. Ja vie energia, joka koskettaa rahaa, kuten se on hierarkiassa. There is this mystery, occult statement that only one person can make a change in one's own country. On okkulttinen mysteeri sanonta, että vain yksi ihminen tarvitaan, että koko maahan saadaan muutos. Now stand in your government. Nyt seiso hallituksessa. And bring forth the idea of the money which is in hierarchy. Tuo omaan hallitukseesi idea, mikä liittyy rahaan ja kuinka se käsitellään hierarkiassa. Attempt to feel true love sweeping through you. Pyri tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in the world affairs. Se on suuri puoleensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. We are suggesting everyone now to really start to take this into your practical ways of working. Me todella lämpöisesti suosittelemme, että otatte tämän käytännön muodon, millä lailla työskennellä. So let us sound the Om 3 times. Nyt lausukaamme tähän loppuun Om 3. Precipitating love and wisdom into worlds of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3, samalla jouduttaen rakkausviisauden ilmaantumista kolminaisessa persoonallisessa maailmassamme.
Thank you, dearest friends. Kiitämme taas, rakkaat ystävät. So few advertisements, muutama ilmoitus. So tomorrow already, this week is going to be the full moon week. So tomorrow already we have the Solar Fire Oratorio starting at 8 p.m. GMT. Huomenna alkaa jo, tämä viikko on siis täydenkuun viikko ja huomenna on jo Solar Fire Oratorio, joka alkaa kello 23 Suomen aikaa. Then we have the pre-full moon webinar on Tuesday, again at 8 p.m. GMT, ja myöskin webinaari, tuon täytenkuun valmistava webinaari on kello 23 ja tämä on englanniksi. And then the full moon service, which is the exact full moon, it is on Thursday and starts at 3:30 a.m. I'm very sorry, it's very early in the morning. 3:30 a.m. GMT. Ja sitten tuo täydenkuun varsinainen palvelus on kello 63 torstai-aamuna. So we wish you all are with us. But now we will continue then with Ask on Wednesday, and it's going to be the morning time, so 5 a.m. GMT. Ja sitten jatkamme taas tätä Ask-projektia keskiviikkona kello 8 Suomen aikaa aamulla. We wish you a beautiful day and meditate this week. This is a wonderful, strong week coming again. Ja toivotamme teille oikein ihanaa iltaa. Mietiskellään paljon, koska tämä on voimallinen viikko jälleen kerran. So namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.